Sä oot tosi hyvä suutelle, kulta. Samat sanat. Oot varmaan harjoitellut. No, tuleehan sitä harjoiteltua. Hei muuten, kulta. No mitä? Tai siis, että... Mikael. Niin. Milloin aiot jättää Roosan? Kattoo nyt. Sitä pikku raukkaa on niin kiva vähän kiusata. Joo, mä tiedän. Mun siskoa on niin kiva kiusata. Kyllä mä tiedän. Sitä paitsi mehän sovitaan kuin yhteen. Me ollaan paljon enemmän. Sä ja Roosa olitte kuin epälooginen pari. Just niin. Sä osaat laittaa oikeat sanatkin mun suuhun, sä oot mulle täydellinen. Samat sanat. Oho, pylly kaatui. Ihan sama. Niinpä. Hei, tulen kotiin. Mitä? Tää ei oo sitä, miltä se näyttää. Ei niin. Ei todellakaan. Mikael? Ja Liisa? Mun sisko ja mun poikis? Mitä tää on? Hei, mä voisin selittää, Rosa. Anna mulle anteeksi. Mene pois. Mä en ollut nähdä sua enää. Ja sä? Ja sä? Mä siskoni. Miten sä atoit? Helposti. Koulun suosituin poika on Mikael. Ja koulun suosituimmalla pojalla täytyy olla koulun suosituin tyttö. Sehän on loogista. Tosi loogista. Mut eikä oo. Se on murha. Mun murha. Ihan sama. Sitä paitsi. Sä et oo enää tän koulun suosituin. Muistatko? Mä niin toivon, että sä otat opikses ja yrität olla edes jotenkin siedettävä. Kato nyt meitä. Me ollaan kuin luotuja toisillemme. Ja entäs sä? Sä ja toi. Mikä vitsi? Mikael. Anna mun selittää, Rosa. Entä jos aika pysähtyisi? Entä jos tälle tulisi jatko-osaa? Entä jos sä saisit päättää, tuleeko tulle jatko-osaa? Entä jos aika taas jatkuisi? Mut ei se jatku. Ennen kuin mua pyydetään jatkamaan. Ja mä haen tässä nyt takaa sitä, että mä oon aloittamassa uuden sarjan. Oikeastaan saippua-sarjan. Ja niin kuin hyvin te subbaajat tiedätte, mä en oo tehnyt mitään sarjoja. Mä oon pitänyt vaan kisoja ja kommannut videoita ja tehnyt ihan harmittomia videoita. Niinku vaikka, että älä lupaa tassu LPS tai vaihtovideo. Vaihtovideot on mun erikoisalainen, niin kuin tiedätte. Mutta ette varmaan voi kuvitella mua tekemässä sarjaa, ettehän aivan ennenkuulumatonta löyntää. No, nyt mä aion tehdä sarjan. Ja niin kuin näette, tässä olisi nyt mun sarjan ytimekäs henkilökunta. Ja tästä ei saata tulla niin kuin kaikista. Tästä saattaa tulla jotain legendaarista. Tästä saattaa tulla jotain uskomatonta. Mun eka sarja. Miettikää, mitä siitä voisi syntyä. Miettikää
Siitä ei tuu samanlaista kuin ne muut. Siitä ei tuu sellaista, että toisen kaveri menee toisen kaverin kanssa sänkyyn tai että toinen hirttää itsensä tai että toinen kuolee tai jotain vastaavaa. Ei. Siitä tulee jotain. Mut enempää mä en paljasta tästä. Se on nyt teidän päätettävissä. Te päätätte. No niin. Nyt asiaan. Odottakaa hetki. Mut. Taaksepäin. Eli tämän sarjan ytimenä olisi jotain legendaarista, niin kuin sanoin. En tiedä sen sarjan nimeä vielä, mutta tässä on nyt 3 juttua, mitä mä haluaisin tietää teiltä. Just sulta. Sua mä osoitan. Sua. Sehän on sun mua. Hei, kuulet sä? Tajutko? Kaveri, hei. Kalle, kylläkö sä nyt tajut? Et mä tarkoitan just tota tyyppiä tossa mun nenäneessä. Kerro mulle. Haluut sä nähdä, että teenkö mä sarjan? Se ei tuu olemaan mitään hirveän helppoa, koska mulla on ongelma. Aika isokin ongelma. Tosi iso. Tosi iso. Tajutteko, kun mä sanon Tajutteko, kun mä sanon, että mulla on iso ongelma, niin mä tarkoitan sitä tosi iso. Okei. Ongelma on se, että tää on vähän noloa, mut juu. Yksi asia on se. Näitä asioita, joita mä sanon, on 3, mut nyt mä sanon ekana sen ongelman. Mä en kerta kaikkiaan osaa laittaa kännykällä videoita YouTubeen. No niin, siinä se oli. En osaa. Joten voitteko please kommata tonne alas, että miten? Tai tehdä sitä videon. Joo. Ne, jotka tietää, please, voitteko tehdä sitä videon, että miten? Ja silleen oikeesti please, oisit niin paras. Ja just sä, mä tarkoitan sua. Just sä oisit paras. Sä just oisit paras, jos voisit. Please. Koska mun kännykän muistitila on aivan täynnä. Koska mä oon tehnyt niin paljon videoita. Ja ne pitäis saada YouTubeen, että mä saan enemmän tilaa tehdä niitä. Ja nyt ihan ekaksi. Varmaan joku kysyy, että hei, onks sulla kameraa? Koska sillä sais paljon helpommin YouTubeen niitä. Tai hei, onks sulla tablettia? Tai onks sulla jotain tällaista Android-puhelimenta tai jotain hienoa. Mut ei oo. Mulla on ihan tavallinen Samsung Galaxy Samsung Mini Galaxy. Se on aika vanha malli. Se maksaa nykyään ihan sairaalaan kaupassa. Ja kuukausimaksukin on ihan mitätön. Joten se ei oo mikään ihan hirveän iso puhelin. Mut älypuhelin kuitenkin. Ja kasketusnäyttö siis. Eli ne, joilla on Samsungin puhelimet, voisivat kertoa, koska nyt etsin Samsungin puhelimiin käytettäviä niitä, että millä niinku pystyy. Ja mulla on Windows 8 tietokone, joten se tulee olemaan tosi vaikeeta. Koska mä en vieläkään oikein osaa käyttää tuota kunnolla. Ja tää on myös silleen ongelma, että voin aloittaa, koska mä en oikein osaa. Ja kaikki, tai yksi tyyppi, mä en voi sanoa sitä nimeä. Se yksi tyyppi, heti kun mä menin Gmailiin kattoo, että onks YouTubessa tapahtunut mitään, niin mun yhteen videoon oli kommattu. Se oli yksi vaihtovideo. Ja mä halusin niistä petseistä, mikä oli siinä vaihtovideossa. Mä halusin niistä petseistä Kollieta, Märkörata, Tanskan dokkia. Mä oon poistanut sen videon. Siinä oli silleen sen tyypin mielestä huonoja petsejä.
Siinä oli mun mielestä ainakin semmonen Gorgi ja sitten semmonen Mäyris. Oota, tässä on se Mäyris. Tää. Ja sitten sen tyypin mielestä, en sano nimeä, mutta se loukkasi mua tosi paljon. Ei tullut ihan vielä itku silmään, mutta meinas. Se kirjoitti tosi hirveän kommentin. Mä en kerro, kuka se oli, koska mä en muista sen nimeäkään kunnolta YouTube-käyttäjää. Mut sen kanssa mä en ikinä tuu vaihtamaan. Sori, mä koitan hillitä itseni. No. Se kirjoitti tähän siihen videoon, että nämä on ihan surkeita vaihtopetseja. Kukaan ei antaisi nostaa edes jotain sammakkoa tai hyönteistä. Ja se kirjoitti siihen ihan sairaasti kirosanoja. Ja nyt en ehkä kehtaa kirjoilla, koska YouTubesta on poistettu joitain videoita, joissa on kirjoiltu. Joten paitsi niitä elokuvatrailereita, no kuitenkin. Sitten se tyyppi haukku mut niin sanotusti pystyyn. Se sanoi, että mä oon oikeassa elämässä varmaan joku hirveen läski ja käyn jotain vammaskoulua ja kaikkea tällaista. Eiks teitäkin vähän riipasis? En todellakaan ole mitään vammaiskoulua. Mä oon musiikkiluokalla. Kuule, sinne on ehkä vähän vaikeampi päästä, semmoset pikkukakarat. Mulla on ihan hyvä lauluääni. Itseni mielestä. Ja siksi mä oon järkkäämässä kohta semmoista LPS-kisaa, mistä täytyy niinku laulaa. Ja mä annan siinä pienen ääninäytteen, mut varoitan. Mulla on aika huono ääni silleen, mut kuitenkin. Olen musiikkiluokalla. Ihmettelen sitä kyllä vieläkin. Musiikkiluokan 6-luokalla. Ja mä rakastan olla siellä. Sillä on ihanaa. Kuorolauluja ja kaikkea. Se on ihanaa. Musta varmaan tulee joku lauluja tai joku. En mä tiedä. Mä nolaan itteni. Mut kuitenkin. Ei siitä kiusaajasta sen enempää. Älkääkä kyselkö sen nimeä, koska mä en oikeesti muista. No niin, sitten toinen asia. Ei kun se olikin toinen asia. Hehe. Kuka asuu Varkauden tai Kuopion välillä? Koska me asutaan aika lähellä Varkautta. Siis asutaan aika lähellä Varkautta. Joku tietää sen paikan, niin kertokaa. Niin mulla on semmonen projekti mielessä, että tutustuttais, jos asuis tässä Kuopiossa tai Varkaudessa tai jossain tässä lähellä. Semmonen projekti mielessä, että tutustuttais eka, sitten mentäis tänne, ei mentäis, kun siis tehtäis yhdessä semmonen LPS-elokuva tai sarja. Ihan sama. Tai sitten jos niinku tulee käymään täällä joskus, tai Kuopiossa. Koska Kuopioon avattiin se Matkus, se kauppakeskus, niin sinnekin ihmiset saattaa mennä. Ja Hoploppiin, jne. Joo. Mut Matkus on vetänyt ainakin varkautelaisia ihmisiä ihan sairaasti puoleensa. Ja munkin yksi kaveri käy siellä ainakin kerran viikossa. Se on ihan hullu. No kuitenkin. Jos ootte lähimailla, niin kommentoikaa videon alle, että ootteko tässä lähellä, niin voitaisiin tehdä oma elokuva tai sarja. Jos asutte esim. Varkaudessa ja ootte LPS-keräilijä ja mukava ja luotettava. Luotettavuus on kaikki kaikessa. Niin toi on niin läppä. Joo, no kuitenkin. Niin, että sun täytyy olla siis luotettava, sun täytyy lähettää sun puhelinnumeros ja sun täytyy kertoa sun nimes ja osoitteesi. Mä oon 100% luotettava. Kysykää, auttakas, mietin nimiä. LPS Luna tietää sen, LPS Stefan myös tietää sen. Ja sitten, mietitään, sitten LPS Claudia tietää sen. Ja monet muut, mut kuitenkin. Niin, ja sitten se yksi tyyppi, mä en muista sen nimeä. No kuitenkin yksi tyyppi. Jasubi tietää sen. Jasubi, niin, Jasubi.
ja Suvi, ja Suvi, ja Suvi, ja Suvi, ja Suvi. Okei, ja toikin oli läppä, joten älkää sitten suuttuko. Mä oon vähän sokerihumalossa, joten okei, viimeinen juttu on se, että kommentoikaa tonne alas, jos haluatte, että mä jatkan sitä sarjaa, mitä tässä ihan alussa oli niinku pääaiheena. Mä oon tyhmä. Mä oon ihan tyhmä, kun mä en keskity siihen pääaiheeseen, mut kuitenkin. Että tyhmä. Niin, että mitä mun piti sanoa? Niin, että kommatkaa kommenttikenttään, jos haluatte, että mä jatkan tätä sarjaa. Tai siis että aloitan uuden sarjan ihan kokonaan, koska tekee mieli aloittaa sitä. Ja aina kun mä teen sarjaa, niin mun turhauttaa se, että mä en saa niitä tupeen, kun mä haluaisin. No, kuitenkin. Kommatkaa alas, jos haluatte, että aloitan semmosen sarjan. Ja kommatkaa alas myös, jos asutte Kuopiosta tai Varkaudessa. Jos tiedätte sitä paikkaa, koska Varkaus on tosi pieni. Siis kaupunki. Se on kaupunki, mut tosi hilkulla, että se ei olisi kohta kylä. Mut kuitenkin. Ja mä oon ihan hullu. Joo, no sovitaan näistä asioista sitten myöhemmin. Ja muistakaa se sarjajutska. Ja jos tähän tuli jotain ihan outoa juttuja, niin kysykää kuitenkin. Heippa!